touhua tallilla. Moikka taas kaikille! Ja tänään näette meidän vähän niin kuin päivää täällä tallilla taas. Mutta tämä ei kuitenkaan ole My Day. Tämän päivän agenda, eli siis niin kuin tämän päivän hommat olisivat, että meillä olisi 2 tuntia ja sitten pieni yllätys, jonka näette ihan juuri. Yllätys on tosi hieno. Nimittäin meidän tallille tuli 2 uutta hevosta. Nimittäin Donna. Donna, katsopas tänne. Donna, nyt nouset sieltä. No niin, eli tässä on Donna ja täällä on Silver. Niin siis Silver. Anteeksi, vähän sekoilin. Nimittäin mä oon just tullut tänne tallille. Niin, joo. Vähän on vielä outona. Joo. Donna, nyt. Ihan oikeasti. Kiitos. Ja nyt mä viedään nää riimut tonne takas tonne taakse. Tuonne kaukaisuuteen. Ja sit onkin ensimmäisen tunnin aika. Mä olin ottamassa Silveriltä tätä rihmua pois, niin mulla tuli vaan mieleen, että aina kun ottaa rihmun pois, niin hevonen jotenkin silleen aina jotenkin ravistelee itseltä. Ainakin meidän hevoset, mutta Donnakin teki niin. Mutta Silver ei taas tehnyt, niin se nyt tuntuu vähän oudolta ja erityiseltä hevoselta. Tai niin. Mut sä oot silti ihana. Olet säkin, Donna, ei hätää. Mut hypidät siksi ja mä nyt vien tän täältä. Ja ensimmäinen tunti on pienempien tunti. Oho, tuli tummempaa. Tai niin ensimmäinen tunti on pikkusten tunti. Tai pienempien. Niin sinne tulis noin 3. Elikkäs Sonia, Sofia ja Veera. Ja ne nyt menee noitten isompien omilla varusteilla, koska joo. Elli ei tuu sille tunnelle, koska Elli pääsee jo noille, tai Ellillä on yksityistunteja tällä hetkellä itse asiassa. Ei siitä sen enempää, eikä niistä Ellin yksityistunneista, mutta tuntilaiset, jotka menevät nyt tälle tunnille, voisivat ottaa noi varusteet ja hevoset. Ai niin, ettehän te tiedä millä hevosilla te menette. Tai no hepoilla. Veera voisi ottaa Fionan. Sofialle voisi tällä kertaa tulla Windy. Ja Sonia ottaa sitten Floran. Juu, näillä mennään. Ja isommat voivat sitten auttaa pienempiä. Veera, mä autan sua. No niin, elikkäs me päästiin tänne varustehuoneeseen Veeran kanssa. Ja Veera ottaa ton Fionan tosta. Menee noin nimestä sekaisin, kun on Fanny, Fiona ja Felix. Niin, vähän sekoittuu. No niin, voitte lähteä. Mut mua pelottaa ottaa. Kyllä se menee hyvin. Okei. Fiona. Tää on hauskaa. Mähän sanoin. Elikkä siis mä varustan varmaan tässä näin ton Fionan. Siiri, voit sä tuoda ne varusteet? Joo, voin. Noin, ole hyvä. Kiitti. Mä aloitan ihan just, mutta me ei varmaankaan kuvata mun harjoitusta ja silleen, koska siinä menee aikaa, niin näette sit valmiin lopputuloksen. Noin, kaikki on tässä, koska siis me tavallaan unohdettiin kuvata. Mut aloitetaan. Ja loppujen piti poistua, koska me ollaan täällä tämä kerta. Ainakin koska noi pihattolaiset on tuolla tietenkin pihatossa, niin joo. Siis täällä. Niin.
No Elli, voisinko mä mennä Rambolla? Ethän sä on näillä tunneilla. Sä menet Rambolla sitten ensi kerralla, eli huomenna. Huomisen tunnilla. Voidaanko se kuvata? No, katsotaan sitä sitten huomenna, mutta mitä nyt? Et voi mennä nyt Rambolla. Please! Ei kun tuolla noitten pihatnoitauksessa tai tuolla pihattotarhassa niin vaan juoksennella ja olla selässä. No, okei. Jos oot myös irtotalutusta sillä. Juu, vähän. Rambolla, Rambolla, Rambolla. Mun varusteet on tässä. Huomenna muuten tulee Ellin My Day. No niin, tytöt, menkääs tonne paikkaan, missä me ollaan. Mä en edes tiedä, millä sanalla tätä voisi kutsua. Juu, en mäkään. Oikeesti tuo maailman oudoin. Elikkäs tänään me vaan katsotaan, että mitä noi niin kun osaa. Menkää nyt. No joo, meen. Au! Mitä? Voi ei! Sofia, sattuko? Joo! Apua, mitäköhän sille kävi? Ai jaa. Tytöt, pystyttekö pitää Romeoa? Ei Romeo. Anteeksi, mä sekoilen. Windia. Mä voin. Kiitos. No niin, mitä kävi? Sattuu. Okei. Vie sä Milena Sofia tonne yläkertaan. Juu. Tulla tänne. Meidän piti siis tulla tänne, kun Sofialle sattui jotain. Au, varmasti. Sattuu edelleen. Mä alan nyt varustaa. Mä oon valmis. Kiituri! Dupa. Tää on hauskaa. Rambon best. Ei, et näe porkkanita, et! Ne näkee porkkanuuta. Ai, ei ollutkaan porkkanoita onneksi. Se olisi mennyt ihan villiksi. Me jatketaan. Tytöt, olen pahoillani, mutta tämä tunti on nyt peruttu. Mutta mä lupaan teille molemmille yksityistunnit. Yes! Woohoo! Elli, mitä sä teet? Mä ratsastan Rambolla, kun mä sain luvan. No miksi sulla on joku viltti tai viittanen päällä? Tää on Rambon loimi. Mulla tuli kylmä jaloista. Mä lopetan. Rambo. Nye. Viimeinen juttu tälle päivää olisi, että pitäisi koeratsastaa Silveria ja Donnaa. Tai siis tietenkinhän me ollaan koeratsastettu niitä, mutta ennen kuin me ostettiin ne, mutta niin kuin ensimmäistä kertaa joku teistä, tai jotkut teistä, 2. Ketkä haluaisivat? No mä ainakin. Sama. Mäkin. Joo. Elikkä Siiri, Alex, Emma ja Milla haluaisivat. Joo. Todellakin. Joo. Juu. Okei, no mä voisin valita Siirin. Yes. Ja Millan. Yes. Woohoo. Mitä? Noi saa aina. No aijaa. No ei mitään mutinoita, vaan nyt ne saivat, jotka halusivat. No kaikki muutkin halus. Haloo, ei reilu. On kyllä reilua. Minä päätin. Jes, me saatiin. Mä otan Donnan. Ei mä. Minä! Jes, mä sain Donnan. No mä otin Silverin. On sekin kiva.
Yes, me päästiin. Oikeesti Donna tuntuu niin ihanalta. Oikeesti. Sama niin onkin Silver ihanaa. No, miltäs tytöt vaikuttaa? Ihanalta! Mä voin lähteä. Tästä vähän niinku. Oi, ihanan tuntusta. No on parhaat askeleet ikinä. No, onkos kivat? On. Juu, tosi kivat. Mä rakastan Donnaa. Sama Silveri. No, mulla olisi ollut vähän sellainen niin mietintä, että jos te olisitte halunneet ne hoitohevosiksi. Oikeesti? Todellakin. Ei valitettavasti onnistu kylläkään. Mutta yksi toinen juttu onnistuisi. No? No? Haluaisitteko te ne omaksi? Joo, todellakin! Jee! Joo, todellakin oikeesti halutaan. Niin kuin tää on maailman parasta. Oh my god, tyypit, näittekö te? Tai kuulitteko te ton? Jee! No jep! Wow! No. Olkaa hyvät. No, tää tallipäivä oli tässä. Ja tässä olikin vaan 1 tunti. Ja sekin meni pieleen. Anteeksi, koska meillä ei oikein riitä aika. Mut moikka!